lentokenttäyhtiö, joka kehittää ja operoi Helsinki East Aerodrome -nimistä lentokenttää Uudenmaan ja Kymenlaakson rajalla Helsingin itäpuolella. Päivittäin on lentoliikennettä koko ajan määrä kasvaa, että ollaan oltu pitkään investointivaiheessa ja nyt kenttä on virallisesti julkaistu osa kansallista ilmaliikenneinfraa, joka on kaikkien käytössä ihan samalla tavalla kuin muutkin lentokentät. Meillä oli akuutti tarve toimistotiloille. Lentokonehalliin sijoittuu yrityksiä, niin kaikki tarvitsee toimistotiloja. Yhtenä päivänä tänne ajoi muutama rekka ja plumps. Täällä oli toimistot valmiina. Seuraavana päivänä lyötiin viimeistelyt kasaan, niin erittäin hyvä ratkaisu. Ihan älyttömän hyvä fiilis jäi koko prosessista. Se toimituksen nopeus ja täsmällisyys ja asiakaspalvelu oli ihan viimeisen päälle. Ja sitten tietysti nämä tilat tosiaan oli iso yllätys, että miten laadukkaat ja sopivat nämä on meille. Tilat tuli ihan niin kuin viikkojen sisään tilauksesta. Tässä on nyt, missä ollaan neuvotteluhuone, niin tästä jätettiin väliseinä pois ja muutenkin niin räätälöitynä kasattiin tilat. Ja sitten tuossa on tämmöinen isompi koulutustila ja sen lisäksi onko meillä 4 työhuonetta sitten lisäksi vielä. Se mikä oli tärkeää kanssa, niin nyt näyttää, että kysyntää on sen verran enemmän, niin me pystytään jatkamaan tiloja helposti, ottamaan lisää moduleita. Kyllä me varmasti ollaan tässä useampia vuosia, että tämä on ollut niin yllätys, että miten laadukkaat nämä tilat on. Jotenkin odotusarvo oli sellainen, että nämä on parakkeja tai muuta, mutta näähän onkin niin hienot, että ei meillä ole minkäännäköistä kiirettä päästä tästä mihinkään muualle.